Moi kaikki! Ja tervetuloa tänne Lilja Siljan kanavalle. Ja tänään mä siis teen tavallin esittelyvideon. Eli tänään mä esittelen tän mun tallialueen, kun mä tein tästä tänään. Aloin tekee tämmöstä joulusta itseasiassa. Ehdinkin aika hyvin. Sanotaan kokonaan joulusakin pystyn kuvaa tallin esittelyyn. Mutta joo, tää on siis marraskuun 2021. Tallin esittely, ja jos meillä on tämmönen jouluteema. Ja ennen kuin aloitetaan, niin tosi iloista joulun odotusta kaikille. Voisi ehkä kommentoida tonne alas, että mikä on sun mielestä joulusta kaikkein parasta. Mutta jo nyt aloitetaan. Eli mä ajattelin aloittaa tän esittelyvideon tässä tallin portilta. Eli tässä menee tämmönen naru. Joo, tässä on siis tallin porttia. Tässä lukee kiltti. Liljan talli iloista ratsastusta. Niin. Siinä on semmonen ihan normaali tuttia. Täällä on vieressä on niinku tämmönen kulkuinen. Joo. Sitten tämmönen pieni ja aivan jumalattoman setoporo. Mutta joo, sitten voitaisiin mennä vähän pidemmällä. Ja tässä näkyy kenttä. Ja tommonen puoli. Ja mennään sinne. Tekolmina meillä on siis täällä ihan kangasta, jonka päällä on sitten pumpulia. Ja tää on tämmöset erikoispumpulia. Tai no, silleen ei oo semmos niin pakkuisaa. Vaan tää on tämmöset vähän läpinäkyvämpää. Ja tämmöstä ihanan tuntusta myös, tai onhan pumpuja aina ihana, mutta ei se olisi yhtään kovaa pumpuja. Vaan se olisi ihan sairaan pehmeitä ja aika lumen näköistä mun mielestä. Niin sitä on kankaan päällä kuitenkin. Ja sitten mulla on tässä maassa myös tämmösiä tyyä. Mä ostin Kärkkäiseltä 5 kappaletta semmosia tosi isoja lehtiä. Ja niitä mä sitten ratkaissut tälleen. Ja täällä on muutenkin kaikki tämmösiä erikoisjuttuja. Ja kenttä on tällä tavalla nyt aika pieni, koska näissä talvivideoissa, joita nyt tulee melkeinpä koko joulukuun, marraskuun, loppuun vuosi, niin näissä ei käytetä hirveämmin kenttää, koska on talvi. Tässä on kentän portti. Ja kun mä laisin tämän portin, mä hukkasin sen tässä olevan kahvassa. Mä en tiedä mihin se meni. Mä itse sitä ikuisuuden, mutta ei vaan tullut silmään, joten... Niin, se on nyt ilmasta. Toivottavasti tästä videosta en tule hirveän pitkin. Mutta joo, täällä kentällä on vikellystä meneillään. Otetaan näitä vikellystyyppejä tähän vähän lähemmäs. Eli tässä on semmonen, jonka nimi on Brainless, ja Brainless on Tennessee Walker Tammo, ja sillä ratsastaa vikeltäjä Ines, tai no, ei ratsastaa, vaan vikeltäjä Ines. Ja tästä pitää kiinni koko tallin omistajan Hannan sisko Petra. Ja täällä kentän päässä on kans semmosia jo paljon tuota pompulia. Kun täältä kentältä tullaan, niin mä ajattelin jatkaa tänne. Ja tässä on tämmönen kynttilä, jonka saisi päällekin, mutta pidetään sen nyt ilman. Katsotaan kynttilä. Ja mennään tänne sisään. Eli tässä on toinen päätalli, pahvitalli. Ja täällä on just Annika, tuossa vesipulloa varsalle, tai no, tuossa varsapulloa kuitenkin. Eli tässä ensimmäisessä karsinassa on varsa varpu ja geisha. Ja sitten täällä on myös koivu ja koivu on andalusialaispari. Mutta koivu on tällä hetkellä, missä koivu on? Koivu on hoitopaikalla tällä hetkellä. Täällä on sitten lumenkarsina ja lumi on tällä hetkellä
tuolla hoitopaikalla. Ja seuraavaksi on Jupiterin karsina. Jupiter on tämän näköinen aivan ihana friisiläispori. Ja seuraava. Seuraavana on Nekun karsina ja siellä onkin Nekko, joka on Appalostamma. Sitten on Helmin karsina ja Helmi on tällä hetkellä Manesis-tunnilla. Sitten on Sumun karsina ja Sumu on Andalusialaispori. Sitten on Valonan karsina ja Valona on myös Manesissa. Ja viimeisenä on vielä Kalipson karsina ja Kalipso on Trankerori. Ja tuolla on vielä tarhallista. Mitäs vielä tuommoinen vastaustallista? Sitten mennään sataisin. Tuolla on sitten onialue, jossa pitäisi olla kyltti, missä lukee missä on mitäkin, mutta mä en tiedä mihin se on kadonnut. Siis mitä ihmettä, mä olen laittanut sen tuonne. Missä se on? No mut kuitenkin. Mutta siis joo, me voitais sitten kurkistaa tuonne ponialueelle. Ja mennään ponialueelle ihan tästä ponialueen portista. Noin. Ihan ensimmäisenä tässä tullaan tänne. Ja tässä pitäisi olla kyltti, jossa lukee, että tuolla päin on ponipiatto. Ja Lilian... Miksi mä en osaa puhua? Ja Lilian tarha. Ja hoitopaikka ja sitten vielä ponitalli. Ja kaikkien näiden edessä ollaan siis poni, eli ponihoitopaikka, poni. Vai siis Lilian tarhassa ei ole mitään sanaa poni. Tässä on kans tommonen karistekuusi. Ja mä muuten siis kuvaan yleensä, nyt mä en oo kuvannut salamalla äsken. Mut nyt mä kuvaan salamalla, koska mun mielestä salama näyttää paljon aidommalta. Niin mä oon suunnitellut näin sen salamakuvaamiseen. No nyt aletaan kuvaamaan salamalla. Ja hevosillahan tietenkin pitää olla luimet tähän aikaan. Niin täällä on ponipiatto. Ja me siis mentiin kyltin, joka mukavassa on tässä. Nyt ensin tälle puolelle. Katsomaan ponipiattoa. Jonka ove toimii ihan liuuttamalla. Ja täällä on Pätkis. Pätkis on Islannin hevospori. Oliko tää ore? Mitä mun mielestä oli? Sitten tässä on Faxer. Se on vuoronhevos Ruuna. Ja todella söpö semmoinen. Sitten täällä on vielä Haarna ja Heksu. Ja he ovat kumpikin sieltä niin ponitammuja. Ja Haarna on siis tää tummempi ja Heksu on toi vaalea tuolla. Ja täällä on muuten siis vähän tämmöstä pumpulia kanssa ja ihan tämmöstä purua. Sitten voitais kurkistaa tänne. Ja voitais alkaa tätä Lilian tarhasta. Oho, Liljalta on tänne muualla sirpetti. Ja Liljalle on, tää on tänne tippuloimi. Mutta, joo. Eli täällä sen tässä on aika paljon luonta. Ja Lilia on siis tallin nimikko, hevonen. Ja vaikka tää onkin ponialue, niin täällä on nyt sitten yksi hevonen. Ja muuten nämä kaikki jutut täällä on kyllä vain ponin käytöstä. Mutta kyllä joissain näissä saa olla hevosiakin. Sitten täällä on ponitalli, missä on karsinoita. Mä nyt kuvaan näitä vielä. Vähän tälleen. Sitten tässä on ponihoitopaikka ja mennään sitten tuonne tallin sisälle. Eli tällä ponihoitopaikalla on tällä hetkellä 2 tyttöä ja 1 poni. Ja on siis tämä poni ensin. Eli tämä poni on siis tosiaan tosse. Enkä muista rotua. Mutta tämä on Ori. Ja tässä on just Nella laittamassa satulaa. Ja täällä on myös Erika pitämässä jotain toisia ponivarusteita, mutta sillä ei ole kyllä tossa mitään ponia. En tiedä, mitä se on taikomassa tehdä. Sitten täällä on vähän tommosia tekolunta ja kaikkea muutakin tommosta kivaa. Mm.
Noin. Eli täällä on ponitalli. Joo. Tuolla takaa olevat jutut, niin niistä ei. Joo, ensimmäisessä katsomassa asuu Natso ja Apila. Ja Natso on Hufflinger Tamma. Ja Apila on Pomar Tamma. Ja Apila on... Missä nää Apila asuu? No. Ja Apila on sitten, kun tää A asuu Tarnassa. Ai niin, tuossa on muuten matka. Seuraavassa katsomassa asuu Toffe ja Kismet. Kismet on Shetlandin Tamma ja Sofila. Ja Toffeen te tapasitte tuolla. Viimeisessä karinassa asuu Nitsu ja Tseko. Ja Tseko on tarhassa ja Nitsukin on tarhassa. Sitten täällä on ponitarhat. Ja nämä tarhat on siis vähän erityiset, nimittäin poneja on hevosten, tai niin kuin tuolla itse tallialueen. Tarhoilla on poneja, mutta täällä ponitarhoilla ei saa olla hevosia, että nämä on pelkästään ponien käytössä. Ai niin, täällä on vielä Mikko. Tekemässä. Mä olin varmaan miettimässä elämän tarkoitusta. Täällä on joku pieni tarha. Se on varmaan tarkoitettu jollekin varsoille. Sitten täällä on ihan kahden hevosen tai ponin tarha, jossa on tällä hetkellä pelkkä Nitsu. Ja Nitsu on, olisiko tää ollut Dartmoorin poni. Ori ja sen karsina oli tuolla ponitallissa. Ja täällä asustaa vielä Linda. Ja Linda on niin sepe, mä rakastan sitä. Mutta niin Lindan rotu, mikä sitä rotu on? Arabian Maritamma. Joo, Arabian Maritamma tää oli. Mutta niin. Ja tää toimii ihan liuuttavalta. Täältä keskeltä mennään tänne, jossa on pesupaikka. Mutta tää on itse asiassa tallin ainoa pesupaikka, joten se on myös hevosten käytössä. Ja siellä on tällä hetkellä Oskari pesemässä itse asiassa hevosvarusteita. Ja tossa on vaihtopaikka. Ja tuolla on tallin traileri ja auto, joiden päällä on vähän lastanut lunta. Tässä vielä tämmönen lyhyt esittely ponialueesta. Sitten mä ajattelin jatkaa semmoinen kierroksen täällä. Ja kierrän sitten samalla kaikki paikat. Joten aloitetaan jatketaan tästä. Ja mä voisin itseasiassa vaikka lopuksi näyttää miltä näyttää vaikka ilman valoja talvella ja pelkkiä näiden vinttineiden valossa. Mutta niin. Ponialue on siis rajattu ihan aiemmilla. Mutta joo, täällä on tämmönen pieni vähän niin kuin nurkkaus, jossa on täällä lantala ja puroa ja heinäkatos. Ja tuolla näkyy vielä manees. Lantala, no kaikki tietää mitä siellä on. Purvelassa on purva, eroteltu tolle vaalea ja tumma. Täällä on pikkukustelikin ja näin on kasan lunta. Ja täällä on Markus. Muistaakseni sen nimi oli Markus ottamassa heinää tai tuomassa heinää. Sitten mennään Maneesiin. Maneesissa on tietenkin kirjaimet ja sivusia. Ja voitais aloittaa vaikka tästä ratsikosta. Tässä ratsikossa on Valona ja Valona on Tranger Ori. Tänne mä pidän sitä tamman, koska mun mielestä tää näyttää enemmän tammalta. Minkä sillä ratsastaa Minea? Ja Minea on siis lännen ratsastaja. Ja tää sinun Valona hevonen, joka on siis Minean oma hevonen. Niin sekin on lännen hevonen. Seuraavana täältä löytyisi tämmönen ratsukka, jossa on hevonen, jonka nimi on Helmi. Helmi on Lipitsatamma ja sekin asui samassa tallissa, missä Valona, ja sillä ratsastaa Sonia. Ja täällä tunninpitäjänä on koko tallin omistaja Hanna. Kolmantena ratsukkona on tämmönen ratsukko, jossa on hevonen nimeltä Flower. Ja Flower on tämmönen
Mutta se on itse asiassa fake slave hevonen. Eli tää ei oo periaatteessa niinku aito, mutta se ei mua haittaa. Mä käytän sitä silti. Ja sillä ratsastaa siis Ella. Ja ton flowerin karsina on tuolla ikkunalla. Tuolla. Tuo. Joo, joo. Ja täällä on ikkunanäkymät tonne. Ja tuolla on kans maneesikahvi. Dalmatialainen koira, jonka nimi on Massi. Täällä on Lumi, ja Lumi on Lumi-saatelma. Ja se asui kanssa asuudelleen toisessa päätallissa, eli päätallissa. Ja se on täällä hoitopaikalla harjoittavana, ja sitä harjaa Ville. Mutta täällä on myös eläinlääkäri Mika tarkistamassa Lumea. Ja siis ai että, Lumi on myös niin ihanan näköinen. Lähellä on tarhat, mutta vähän kipataan. Ja mennään sitä pientä polkua, joka täällä tarhojen vieressä on jätetty. Kohti tuonne maneesikahviolle. Ja ai että, tässä on ahdissa olla. Mutta siis tässä on jäänyt jotenkin pahvia tuohon, niin sitten mä oon yrittänyt peittää sen tuolla. Ja täällä on Emilia kävelemässä ja miettimässä elämää. Ja tuossa on tommonen kukkuusi. Ja mennään sitten maneesikahviolle. Tuossa on tikkat ja sitten päästään maneesikahvioon. Ja maneesikahvissa on tommonen tervetuloa matto. Joka on myös niin söpö. Mä ostin sen kärkkäiseltä. Ja sitten täällä on kanssa sellaiset tosi sepät peidät. Ja täällä on Kiia kattomassa tuntia. Amalia syömässä piparia. Ja Sara tilaamassa tuolta Anitalta, joka pitää kahvita, niin jotain noista kipissä piparissa tai jotain tuommoista varmaan. Kun täältä tulee, niin tässä on nämä tarhat. Ja tässä on 4 tarhaa hevosten käyttöön. Niistä yksi edessä on poneja. Ensimmäistä tarhaa siivoaa tallin omistajan Hannan mies Petteri. Tässä on sitten hevonen, jolle mä en ole vielä päättänyt nimeä, joten sille voitte antaa nimiehdotuksia. Täällä on 2 ponia. Niiden kummankin varsin oli ponitallissa. Eli täällä on Apila. Tuon näköinen, olin siltä vahingossa loimen pois. Mutta niin. Apila on Konnon ratamma. Ja täällä on Choco, joka on Saksan ratsuponitamma. Ja. Sitten täällä on vielä viimeinen tarha. Ja siinä on mun itse maalahemmonen. Ja tämähän oli ennen friisiläinen. Ja mun on näitä 2. Mutta mä en tiedä minkä rastan näitä on, koska ei tää ihan friisiläiseltä näitä. Mutta en nyt tiedä, mä varmaan pidän tätä jo näin islannin hevosena. Ja mä en muista sen nimeä. Ja tässä on varustehuoneen seinä. Ja. Täällä on pihattu. Pihattua katselee, hänen pihattua hevosia katselee tässä nyt Sana. Ja pihatussa asuu mun yksi ihan lemppari sleisseistä ja yksi toinenkin ihan sairaankaun sleis, eli Lakritsi. Lakritsi on englannin täysiväinen ori. Ja sitten tää mun yksi ihan lempparissa, eli Rocky, ja Rocky on Guatelori. Kun tuolta tullaan ja mennään täältä tänne varustehuoneeseen, niin voitais katsoa varustehuoneeseen. Varustehuoneessa on 3 osiota, satula-osio, harja-osio ja sitten tää arehu-osio. Aloitetaan taas täältä harja-osiolta, eli siellä on tommoset riimut ja mä oon yrittänyt nyt peittää tätä ikkunaa, koska siihen ei saisi näkyä tosi, koska se on kesäinen teema. Ja niin, mä oon unohtanut laittaa tänne ne taustamaisemat. Koska mulla on ihan tulostettu niitä taustamaisemat, mä oon unohtanut laittaa ne. Joo, ja. Mut siis tässä on tämmönen hylly myös. Ja tässä on vähän riimut. Ja täällä hyllyllä on harjapakkeja. Tässä vieressä kuuluu sulla harjapakki, mutta se on käytetty. Käytössä. Ja täällä on 2 harjapakkia. Ja tässä on sitten satulahyöpä ja 2 kypärää. Sitten täällä on satulat, joista oikeastaan melkein kaikki on käytössä.
Koska tavallisesti ne ei olisi mahtunut kaikki varustehuoneet. Ja tässäkin oli iso rivi niitä, joten... Onneksi nyt ne kaikki mahtuu. On niin moni käytössä. Joo, no. Täällä on kaikkia rehuja. Otetaan se mun rehukuppi, jossa on kissojakin, niin mä oon mahtunut laittaa ne rehut kokonaan. Mutta siis täällä on niitä aika paljon. Mutta no, ei pysty myöskin mitään. Sitten tullaan täältä tänne. Tää videohan on aika lopussa jo. Sitten tässä on tämmönen pikkukuusi. Täällä on koira, jonka nimi on Murina. Ja mä olin siis tosi pieni, kun mä annoin tänne. Mä tiedän, että Murina on ihan hirveen. Ja tässä on myös hoitopaikka. Jos täällä on joku semmonen paro. Ja täällä on joku lehmä tai tommonen juttu. Ja tommonen toinen lehmä. Enkä muista kummankaan nimeltä, niin jos saa herätellä nimiä. Sitten täällä on vielä tämmönen ratsukko, jossa on Julia ratsastamassa ja Julia ratsastaa Dollaa. Mikäs nimi oli? Sibinalla. Ja putikoppa, tehdä nimet tehdä sieltä. Sitten täällä on toi koivu ja koivu on andalusialaisori ja se on siellä pahantallissa kautta toisessa pääsytallissa. Niistä harjaa tässä alla ja tuossa on harjapakki ja sille on ottanut varustettu tussius aina. Ja tässä on tämmönen lemmikkiosio, jossa on ruokakupit, pupuja. Toi pienin on nimeltään Lili. Ja sen toi emo on Siiri. Tuolla on Minni-pupu. Ja täällä on vielä Anniina-pupu. Tuossa on koira Hali. Tuossa on koira Haukko. Ja tuossa on koira Raksu. Ja tässä on tämmönen itse tehty kauhea koira. Sitten tuossa täällä epäilyttävää, missä mun täällä fakses. Mutta niin, niin täällä on estevarossa. Mulla on tosi iso laatikon esteitä. Eikö mä oon tuonut niitä tähän? Hieno minä. Mutta joo, tässä on kielo. Tässä on käpy ja kävin varsa. Jonkun nimi oli. Eikö kävin varsa? Ja hetki. Siis tämä on varpu. Ja tämä on hullu. Mut niin, nää on kaikki guardertammoja. Tentusvarsasta. Mutta joo. Tässä on Blacki. Ja Blackin rotu on Appalosa. Ja tässä on Oro, joka on Halflinger. Ja mä maalasin tän ja sitten suttasin tän yhtä lyhyt elokuvaa varten, että en oo jaksanut tonne suttauksia pois. Pitäis nekin ottaa. Ja tuossa on tommonen kustaus ja ruokatulvit. Ja täällä on mun mielestä tosi hieno. Ja toina ei tää mitenkään erityisen hieno ole. Mutta tää on kuitenkin yksi mun lempipaikka täällä talleilla. Tossa on Domo ja se on Hanover. Ja täällä on Tornado ja Tornado on Hanover Ori. Täältä tulee Rulka, jonka on Arabi Tamma. Ja täältä tulee Ruunukon varsa Ruunua. Ja tuolla on vielä nuppu ja runusta noista varmaan. Sitten voidaan suttua pois. Tässä on vielä päätalli ja päätallissakin on tuommoinen roikkumassa. Ja siellä on kolme riimoa ja jossakin päässä pitäisi olla kolme riimoa. Eiku neljä riimoa, joka on kaikessa. Ja täällä on yhteensä 7 karsinaa. Ensimmäisen karsinan edessä on Jemina ottamassa juuri siellä olevaa hevosta, jonka nimi on Kristall. Ja se on Tinkerin ja Irlannin kovin sekoitus, ainakin mun mielestä. Täällä on sitten ton Pringlesin karsina. Pringlesin näette ihan ensimmäisenä tuolla kentällä Vigelisestä. Sitten on Stormin karsina ja Storm on Friisleestamma. Sitten on Sheran karsina ja Shera on Pinkertamma. Sitten on Sibinan karsina ja Sibinan näitte jo tuossa äsken. Ja Sibina oli siis englannin täysivärinen tamma kautta aruna.
tässä on tähti ja tähden varsa Uffa ja tähti on kamarkuetti. Sitten tuolla on vielä Priisien laistamma Luna ja sen varsa. Ja tässä on vielä jotain randomloimia ja tarhalista. Sitten mä laitan myös sinne, että mä otan valot pois ja laitan kaikki kenttilät päälle. Ja kuvaan vähän näitä kaikkia. Valot pois. Ei se näette vielä ihan hyvin, kun salama. Siis mä otan nyt salaman pois. Kattokaa miten ihana. Mä en kestä. Ja siis miten ihana se on näinkin. I love it. Mä en ole siis itse edes testannut näin. Nyt kyllä pitää ottaa tälleen pari kuvaa, koska... Siis I love it. Mä en ikinä rakastanut jotain kuvakulmaa näin paljon. Joten nyt tästä tallin esittelystä tuli tämmönen kuvausvideokin. Ei sitä koskaan tiedä, mitä Lilja saattuu keksimään videoon. Oli kyllä hyvä keksintä näyttää, että millä sä näyttää näissä kymppää. En ollut itsekään siitä ihan varma. Onhan tää ihanan näköinen hei. Mä tein nyt hetken sille, että mä otan nää kaikki kymppiöt tänne. Siis mä näen itse ihan yhtä huonosti kuin mitä teki. Että joo. Alkaa itkeä ihmettelemaan mulla. Tässä kuuluu sen ääneen, jos mä kaadan sen, koska siis mä näen oikeesti ihan yhtä huonosti. No, missä mä oon tänään just tähän? Tää on varmaan ärsyttävimpään koikkaan kuin talvella. Siis nyt mun pitää laittaa nää. Onkohan on tällä hieno? Siis missä nää olis hieno? Okei, nyt pitää ottaa hetkeksi olemaan, että mäkin näen täällä. Ja etsii se hienoin paikka koko talleen. Salaman kanssahan se on varmaan toi. Mutta näiden kanssa ei oo. Okei, se on varmaan nää tarhat kuitenkin. Nää sopii jotenkin tarhoille. Eiku, se on toi pihatto kyllä. Otetaan piha tossa. Kuva. Mut järjestellään se kuva. Salamalla. Eli... Missä sä kynttilä on tolleen laskenut? Loppuks ois synttipatterit? Just niin. Onko kyllä. Noin, nyt otin kuvan. Ja siis I love it. Ihan oikeesti.